sovittukin just. Elikkä tota, täällä on ilmeisesti niin kuin joku puukkojunkkari, kun me ajateltiin, että tämä oli niin kuin, tämähän kertoo niin kuin Ruotsin Sveariikkets historia. Elikkä hän ensin ajatteli, että tämä on joku cowboy, kun täällä on tämmöinen hattu, mutta sitten sillä on myös puukko kädessä, että me ajateltiin, että se on niin kuin... Niin, eikö sinulla ole tuommoinen Jussi-paita vähän? Niin. Mutta tuota itse